Tässä videossa näette mun viimeiset tryout-jäät Kirkkonummen Salamoissa, ja voin sanoa, että asiat eteni nopeasti. Kävin myös kavereiden kanssa kattoo Jokereiden matsia Veikkaus Areenalla ja meidän kaveri Jimi Rönkkösen dominointia. Ainakin osittain. Aloitetaan tää video sillä, että mä kerron teille, miten noi mun tryoutit on nyt edennyt. Eli viime videossa näitte, kun Kirkkonummen Salamoissa olin tryouteilla. Mä olin eilen siellä kanssa, en kuvannut sitä. Jäi kamera kotiin itse asiassa vahingossa, mutta oli mun parhaat jäät tähän asti. Ja tänään on vielä toiset, ja sit näitten jäiden, minkä te tuutte nyt kohta näkemään, niin niitten jälkeen selvii sit, pääseks mä pelaamaan tonne noin vähän kolmos divari kärkijengiä. Olis kyllä nättiä päästä sinne. Niin, ja sit huomenna on kanssa NHC:llä, eli Stadiliiga, toinen matsi tällä kaudella, kärkikamppailu, niin sekin tulee olemaan mielenkiintoinen. Mut nyt kuitenkin ensin näihin ratkaiseviin tryouteihin. Noni, sit mennään. Viimeiset tryoutit Salamoissa, joko päästään jengiin tai ei. Mä kattelin. Hauska nähdä. Sano, ottakaa mut jengiin, niin saatte paremmin paikalla. Joo. Mennään nämä treenit läpi pelkällä selostuksella. Alkuun vedettiin perus alkukiertoja. Jos katsoitte mun edellisen videon, tiedätte, että haluan nyt torjua paremmin. Mut niin kuin video alkuun sanoin, olin tässä välissä yhdellä jäillä, missä ei ollut kameraa, ja olin tosi tyytyväinen siihen, miten ne jäät meni. Nyt yritän vain jatkaa samaa. Ja alkukierroissa ihan ok jäi kiekko, pari sujahtikin, mut suht tasaisesti jää nämä suorat vedot kiinni, joka on mun mielestä se minimi maalivahdeilla. Jos suuri osa näistä ei jäisi kiinni, niin sit oikeasti rehellisesti tietäisit pelaa väärällä tasolla. Tässä on muuten joukkojen kapteeni Joonatan, jolla on tän jengin kovin veto. Ehkä GoProskin näette pienen eron. Ja muuten, mun tän videon GoPro-matskut on kuvattu vähän kapeammalla linssillä mitä ennen. Tällä ei ihan yhtä paljon näy ympärille, mutta täällä saa musta paremman kuvan, miltä tää homma veskarin silmin oikeasti näyttää. Mut kertokaa, ootteko mitä mieltä, jos nyt huomaatte mitään eroa tähän GoPro-matskuun verrattuna viime videoihin. Jäällä oli taas 3 veskaria, niin pääs huiliikkin välillä. Seuraavaksi 2-0 treeni, missä veto kauempaa, tai noinkin voi käydä, plus molemmilta puolilta viivatoimitus. Tällainen aika pelinomainen, ja itse kyllä tykkään näistä treeneistä. Tässä on riparikontrolli tärkeintä, joka mun mielestä yksi mun kehityskohdista, varsinkin jos tulee vähän ylemmäs veto. Patioista tai mailalla mä saan yleensä aika kivasti ohjattua kudit tonne nurkkaan, niin kuin tässäkin treenissä. Yleisesti tääkin treeni meni hyvin iteltä. Tän jälkeen oli 3 vastaan 2 hyökkäyksiä, ja tässä just vähän tosta riparikontrollista, mistä puhuin. Tosiaan läheltä tuli kuti, ja vaikea nyt on hallita, mutta tippui kyllä suoraan kaverin lapaa. Tässä 3v2 treenissä en montaa hyökkäystä kerinnyt ottaa, mutta tässä mulle tehtiin pari byyriä. Ja kyllä mä nyt kans pari koppia otin. Ja sit tulikin heti perään koko kentän, oisko ollut jotain 3 vastaan 3 tyyppisiä treenejä. Tää oli aika mielenkiintoinen tilanne. Torjun ykköskiekon, kaveri menee maalin taa. Hups, ei tullutkaan tuolta puolelta, vaan veti vanha-aikaisen etukulmaa. Tossa näette mun mielestä aika hyvän esimerkin, kuinka veskana voi pelaa itsensä ulos maalin takana ja miltä se näyttää niin kuin maalivahdin näkökulmasta. Tätä näkee ammattilaistasollakin paljon. Tossa pitää oikeasti olla aika vastustajan pään sisällä, koska kun sä liikutat päätä veskarina puolelle toiselle, sä väkisin hukkaat hetkeksi vihun. Ja jos siellä on ovela äijä, niin näin voi käydä. Et edes näet kiekkoon maalissa. Heti perään yksi päivän parhaita seivejä. Siitä hyvä poikkariseivi, ja vastustajille jäi aika mehukas ripari tohon, mutta nyt oli liikkeellä hyvin messissä. On paljon kanssa puhunut teille siitä, kuinka mä haluan olla nopeampi, ja tollasia seivejä haluan nimenomaan ottaa enemmän. Jäät onkin jo lopussa. Tässä kun on 3 veskaa, niin ei tuon alkukierron jälkeen niin oikeasti tuu niin paljon tilanteita. Jään lopussa mentiin rankkareita. Coach halusi kuulemma nähdä, ketkä laittaa rankkareita sisään ja ketkä niitä torjuu. No itse asiassa mä rakastan rankkareita, mun mielestä ne on ollut itselle aina iso vahvuus. Mulle vedettiin näitä 6, ekan torjuin patialla kautta kilvellä. Toinen rankkari kaveri tuli suht kovaa maalia kohti ja veti kilpi alas ja teki byyrin. Suht perus, mut kilpi alas on aina paha. Ja oikeasti pelaajat, pitäkää rankkarit ja läpärit suht simppeleinä. Mun mielestä se on niinku veskareilla vaikea. Seuraavaksi jenkin kapteeni, mistä puhuinkin aiemmin. Vaikea ei ottaa rankkareet kiinni, kun on hyvä veto ja 2-metrinen maila. Mut hyvin pysyy messissä ja tällä kertaa rällä heiluu. 4. rankkari, kaveri vetää ohi. Taisi ottaa vähän mun kilpeä. 5. vetäjä veti aivan plekseille. Ja viimeinen rankkari,
Tykkäsin yrityksestä, oli aika pehmeät kädet, mutta tila loppu kesken ja veto ohi. Ja siinä olikin mun vikat tryoutit. Jäät meni kyllä ihan jees. Jos pitäisi kerrata kaikki tryoutit Salamoista, niin antaisin itselleni sellaisen jotain 7,5-10 kouluarvosana. Siis on varmaan pelannut suht omaa tasoa tällä hetkellä, mutta on ollut kyllä hetkiä jäillä, varsinkin noilla viime videon viimeisillä, mistä tuntui, että vois pelaa paljon paremmin, eikä oikein mikään jäänyt kiinni. Mutta on ollut myös hyviä hetkiä, ja mä nyt oon aina tosi kriittinen omaan peliin, niin nyt näkee sit riittääkö tää. Kapteeniston, coacheen ja veskareiden kanssa otettiin miitti jäiden jälkeen, ja... Alright, autos ollaan ja hei, pääsin joukkueeseen. Let's go! Eikä tässä mitään muuta sanottavaa. Peliaikaa ei voitu luvata, mutta varmaan saa mahdollisuuksia ja ei mitään, hei. Nyt pelataan 3. divaris Salamis virallisesti ja en mä tosta NHCstakaan alkaa tällä kaudella vielä lähdössä. Tuutte näkee molemmista sit pelejä tällä kaudella, mutta. Joo, ei, mä oon siis tosi innoissani. Kiva päästä tuohon porukkaan. Tosi hyvä jengi. Ihan 3. divarin parhaita joukkueita. Joo, tästä on hyvä jatko. Kuka täällä soittaa ovikelloa? Mitä? Foodora? Mitä täällä lukee? Valikoidut tuotteet Foodora Pro-jäsenille -50%, esim. Hesen juustoateria, muille asiakkaille -30%. Huhhuh. No hemmätte. Pitää tilaa. Siis voi Okei, me hävittiin NHCn kanssa Beer League Warriorsille 6-5. Ja mun ensimmäinen häviö mun Stadiliiga sen jälkeen, kun mä aloitin taas viime vuonna mun comebackin jälkeen. Mutta miksi teette nää kontenttia tästä videosta? Mun kameran tallennus ei mennyt päälle. Mä en tiedä mitä tapahtui, oliko mun muistikortissa joku mikä oli. Laitoin päälle, punainen valo oli, mut sit se sammui, kun mä olin jäällä. Et who knows, en tiedä, mutta mä voin vähän kertoa tästä pelistä. Beer League Warriors oli Stadiliigan, voitti viime vuonna itse asiassa molemmat Stadiliiga 1 ja 2. Me pelataan siis 2, me pelataan siis molempia. Täällä on ihan käsittämättömiä pelaajia. Täällä on Matias Loppi, ollut liigan pistepörssissä 2000-luvun puolessavälissä top 10 yhdellä kaudella esimerkiksi. Osku Koivistoinen pelasi Hoki Ettani viime kaudella. Täällä oli muitakin. Nybondas pelasi Hoki Ettani viime kaudella. Täällä on Ville Uusi, täällä on Sien monenvuotinen kapteeni. On kova jengi Stadiliigaa, siis ihan käsittämätön. Ja näillä oli semmosia monen minuutin, vähän niinku NR-mäisiä full pressure-pyörityksiä, eli no tuli torjuntoakin jonkun verran, mutta ne mun mielestä veteli suht vähän, eli koko ajan jako toiselle puolelle, ja koko ajan tuli poikkareita tai taka-aaltoon tilanteita, ja tosiaan tiukka matsi. Tämä olisi ollut tosi opettavainen video, siis mua harmittaa ihan törkeästi, että mä en saanut tätä filmille, vaikka häviö tulikin. Mä tiedän, että jotkut kitisee siellä, tietenkään sulla ei ole tallennusta, kun tuli häviö, mutta tää olisi ollut varmaan paras matsi, mitä mä oon saanut tässä 2 vuoden aikana, tai olisin saanut filmille. Omaan peliin, niin siis oli hyviä seivejä, aina voi pelata paremmin, kun menee 6. Mä sanoisin, että tää oli semmonen 7-peli ehkä iteltä, eli oli ihan ok peli, en mä sano missään nimessä, että huono peli. Kaikki maalit tuli sitten maalintekosektorilta, jollain poikkarilla, joku ripari oli, ja sitten pari maalia tuli, että ne syötti takaviistoon, ja sitten siitä tuli veto. Vähän hitaasti liikuin parin tilanteeseen, mutta ihan ok matsi yleisesti. Tein tehtäväni, mutta sanotaan, että tähän olisi tarvinnut se A-luokan peli, jos oltaisiin haluttu voittaa. Ja meillä oli kyllä semmoinen fiilis, että jos vastustaja olisi ihan satalasissa pelannut, niin ei tämä peli varmaan näin tiukka olisi ollut. Että siellä rehellisesti vähän neppailtiin. Niin kuin näistä nimistä näkee, niin pelaa väärää sarjaa oikeasti. Ja tulee olemaan vaikea voittaa tämä joukkue tällä kaudella. Mä luulen, että tämä tulee olemaan meidän vaikea vastustaja. No hallitseva mestari, totta kai. Katsotaan vielä tästä Stadiliiga 2 sarjataulukko nopeasti. Me siis johdetaan NHCn kanssa vielä. Eli toi häviö ei siihen haitannut. Meillä on 6 peliä, 4 häviöä. Mä oon noista 2 pelannut. Mä oon ollut vähän kipeä ja mä en oo muutenkaan kerennyt enempää pelaamaan. Beer League Warriors on toisena ja Pilots 4 voittoa 5 peliä 3. Pilots oli toinen jengi, millä NHC, tai me oltiin hävitty. Mä en tosiaan ollut siinä matsissa. Mutta musta tuntuu, että tämän sarjan 3 kovinta jengiä vaikuttaa nyt olevan nämä 3. Tulee mielenkiintoinen loppukausi. Jokainen pelaa jokaista vastaan 2 ja sitten on pudotuspelit, mutta tuutte näkee tältä kanavalta, miten tämä Stadiliiga kehittyy. Mutta nyt mennään toisiin Salama-treeneihin ja Salamois on tapahtunut. Nimittäin mä oon tekemässä jo mun mä oon tekemässä mun Divari-debyytin jo tällä viikolla. Samalla viikolla, kun mä tulin joukkueeseen.
4 päivää putkeen jäällä, ja terkkui nyt näille Salamoiden junnuille, jotka tulee aina kannustaa, kun niillä on jää tossa ennen. Sen verran nuorta porukkaa, että nyt liikaa viitti näyttää videolla. Mä kuulin aika jänniä uutisia. Mä nimittäin pelaan lauantaina. Salamoilla on peli ja mulle sanottiin, että mä oon Askissa. Eikä siinä. Just liitoin jengiä saman tien Aski. Mulla oli piilarit kotiin. Katsotaan miten jää, kun enää mitä. Coachikin laittoi kamat päälle ja laittoi heti tollasen löysän maaliin. Laitetaan sen piikki, ettei oo piilareita. Mut joo, Salamoiden veskareilla ollut nyt siis jonkun verran loukkaantumisia ja kaikkea muuta nyt tässä. Et mulle sanottiin ennen näitä jäitä, että mä pelaan heti viikonloppuna mun ensimmäisen kolmosdivarin pelin. Tiistaina jengi ja lauantaina pelaamaan, mut mä oon jo sen verran näyttänyt tässä videossa näitä kuteja teille, että skippaan suurimman osan näistä tän treeneen alkukierroista. Ja ei meillä ollutkaan kuin 8 pelaajaa, niin suht rento jää oli kyseessä. Mut loppupuolisko jäitä pelattiin pienpelitreenei. Ja tää on itse asiassa huikeet kontsaa. Jokainen veskari tietää, että pienpelit on yksi raskaimmista jutuista veskareille, mut mun mielestä kas opettavimmista jutuista. Koko ajan lähitilanteita, paljon liikettä. Häkki heiluu puoliväkisin aika usein, mut silti pitää yrittää keskittyä seuraavaan tilanteeseen. Mä oon puhunut tässä koko video ajan, niin nyt mä oon hiljaa välillä ja näytän teille parhaita paloja näistä pienpelitreeneistä. Pitäkää muuten silmällä meidän valmentajaa, joka painaa ilman visiiriä leftin lavalla. Tuntuu, että coachi painoi melkein kaikki häkit, mitä mulle tehtiin. Se ei oo kyllä näyttöjen suhteen hyvä juttu. Äijä tekee kaikki maalit. Videon loppuun vielä nopeata pätkää, kun kävin kavereiden kanssa kattoo millainen tunnelma on Veikkaus-areenalla Jokereiden matsissa. Mulla on siis kaveriporukas paljon Jokeri-faneja. Ja en mä rehellisesti muuten tänne tulis kattoo mestistä, mut ystäväni ja tältäkin kanavalta Ädärin 6v6-videoista tuttu Jimi Rönkkönen oli sopivasti kaupungissa Ketterän kanssa. Siellä se liukuu kultakypärä päässä valkoisella mailalla. Tää oli ihan Jokereiden matsi, mut Ketterän veskari pelasi siis aivan käsittämättömän ottelun, niin tästä tuli tiukkaa. Siis toi veska on ihan sairas. Ja kato, coast to coasti. Onko Rönkkönen? Mitä? No, ja lätty siihen, on se. Ja pisteillä. Ottaa homma haltuun ja laittaa sinne. Oi, ja siellä lepää. Säkö Rönkkönen? On huutosyötöllä. On huutosyötöllä. Onko faneja? Onko juuleja? Mitä tää tapahtuu? Ja Rönkkönen. On nättiä peliä, vittu. Mitä? Mikä peli, Rönkkönen?
Siis tuokaa Rökkö oikeasti liikaa. Kaveri on ihan ylivoimainen. Mitä on? Tomek Valtosen holtaa monoa. Mikot jatkopahvia pöytään. Sillä on kengät ylhäällä. Oi. Lappaat mäkin. Peli meni lopulta jatkoajalle ja kattokaa nyt miten tää ratkesi. Tää on ihan rönkä. Nyt maltti Rökkö, nyt maltti. Just näin, nyt ottaa vauhtia. Conor McDavid. Kattokaa sitä. Nyt ratkee peli. No. Ja maltilla. Löytääkö takiksen? Ottaa malttaa. On. Vitsi mikä isäntä se on. No. Mitä helvettiä? Kun se duunaa. Vittu yli. Ei vittu. Ai vittu paletti. Siis Jimi Rönkkönen, mitä täällä jatkoajalla tapahtuu nyt oikeesti? Oi. Eteli. Ei Kassari pelas kyllä ihan huikeen matsi kyllä. Kyllä tää menee Rönkkösen Jimi piikkiin, tää häviö. Ei vittu aivan kato. Mä en tiedä mitä siellä tapahtuu. Mut hei, mä jätän videon tähän. Ensi videossa sitten kolmosdivarin debyytti. Niin, Salamien kanssa. Se on huomenna. Se on pelattu kun tää video tulee. Toivottavasti on mennyt hyvin. Näette sen sitten tulevalla viikolla tää videon tulosta. Mentiin vielä morottaa Jimi pelin jälkeen. Ja hei Rönkkönen lupasi jonkinlaisen yhteisvlogin, jos mä menen Lappeenrantaan jossain vaiheessa tämän kauden aikana, joten semmonen saattaa olla jossain vaiheessa tulossa. Mut joo, mä nyt päästä teet tästä videosta pois. Hei, muistakaa tilata kanava. 25 000 tilaajaa, kohta täynnä. Noniin, moro.